Today we're gonna take a look on classic Finnish memes with English subtitles. Loud sounds. That's good that you will precise that. Come on, let's check it out. Let's have some fun. There are a few of the most popular. Could be translator's notes. Jonne kaattu. Vesillä takken. A jonne falls in a puddle. What is a jonne? He's a rambunctious teenage boy. This term was popular in the early 2010s. Jonne. Mä haluun nähdä, kun se flomaa. Joo. Äkkiä mun nauha loppuu pian, eiku ei lopukaan. Voi juma. Muka auttaa äkkiä nyt vittu. Voi juma. Voi saatana vittu. Äkkiä nyt on ihan jäässä. Voi. We can just keep filming, whatever. Mä en vedä vittu enää kertaakaan. Voi juma. Bro, he's not helping me! What the hell? What a shitty friend! Kamina lampo. No niin, sitten ihan tommonen pieni opetusvideo niinkin vitun yksinkertaisesta aiheesta kuin kamina lämmitys. Meillä on semmoista pikku hässäkkää täällä leirillä, kun meillä on kaksi telttaa, yksi kipinämikkö. A kipinämikkö is a person responsible for keeping the tents so bleed. Because we have two tents and just one kipinämikkö. Enää saatanan kuljun runkkarit ei osaa lämmittää meidän kaminaa. Ne tulee sinne telttaan, ne vittu, ne tekee tätä. Ne kilistää, teillä on varmaan tuttu tähän äänilään. What? Herää vittu kaikki! Koko vitun teltta herää tähän kilinää. Ei me olla kuljusta, ei me osata vittu mitään. Vittu timanttiliiga, saatana. Sitten ne tulee. Saatana. Voi vittu, meillä on liekit on ihan vähissä. Ei mitään, lyödään sinne kaksi ihan vitu isoa morkulaa. Sitten isketään ne morkulat sinne pönttöön, noin. Laitetaan morkulat pönttöön. Otetaan tosta vähän pikkupuuta. Noin. Meillä on ne morkulat pöntössä. Sen jälkeen isketään tosta vähän tikkua avuks. Isketään se kansi kiinni. Eihän, ei sitä voi näin hiljaa ottaa. Pitää laittaa se sekoitteen koko voimalla siihen kaminan kylkeen. Noi, tolla lailla. Sitten sieltä vähän hörnättyys. Noi, jumalauta. Ja sit kun on niin saatanan laiskoja, niin sieltä tullaan. Mennään sorkkimaan näitä ilmaottoa. Are these actual problems that you do experience in your country? What the hell? Voi vittu mä sano! Laitetaan pienelle! Ei! Laitetaan suoraan vittu kokonaan kiinni, niin ei tarvitaan 40 minuuttia tulla tänne telttaa! Antaa jätkien palella vittu täällä! No niin. Ei! Ei mua hajota! Ei! Really? Ei vittu ei yhtään! Mä oon niin vitun kyllästynyt tähän! Vittu! Vittu! Wait, älä tuu kurkistelee. Jokan piikin. Orivesi on pieni maalaiskylä. Orivesi. Jossa on tällä hetkellä on asiat vielä muuten hyvin, mutta täällä ei ole työpaikkoja. Vitun kurkistelet siellä. Herra jumala mies. Mä rupee kurkisteleen siellä. Täällä on mitä paljon paremmin asiat kuin molemmassa. Hei! Ei, mutta rupee kurkistelemaan korvan takana tolleen ärsyttävästi. Antti! What? Rupeenko mä kurkistelemaan sun korvan takana ärsyttävästi? No, jos rupeet, niin sen tiedät, että rupesit. Pistetään pojalle pipoopaa! Ei, mä menen yläpupin Tommien äsken. Joo niin. Tuu sääkeen, mä tarin. Mä tuun kohta. 2 kilograms white beef. Kuvaa tulee. No niin, ja täällä sitten taas kentillä. Jotain isoa kalaa. Olemme hakemassa. Edetään. What? Herra Jumala sentään. Herratkin on tähän kuututtu apu, mutta ei me niitä tarvita. Siika. Siikahan se siellä. Siika. Siika.
No niin, ota siika pois. Ota siika pois. No niin. Just like tui that. Tuet kar. Ei jumalauta. No. Jumalauta. Aa! Kahden kilon siika. Kahden kilon siika. Kato. Ei jumalauta. Mulla on vaan kurmuskakko sormessa, saatana, ja syvä. Kahden kilon siika! The guy is dying and the other one is keep shouting, kaikki lo siita! And the other guy is dying, all the blood going out of his finger. What the hell? Jumalauta, mikä mötkö! Mutta vittu, tämä... Tulkaa kahto! Ei vittu! These are the whitefish stats, length, weight, circumference and price. I sped them up. My game show host has a bad day. Antti, terve! Oh my god, I still remember these fucking things on television! Oh my god! Bro, you gotta tell me, do they have like the bloopers or funny stuff from Finnish TV? With English subtitles, of course, my Finnish is not anywhere closer to understand this stuff. Sä lähit peliin mukaan sentään. Kyllä. Luoja kiitos, koska oikeastaan kukaan muu ei ole lähtenyt. Saatte sitä edes yksi soittaja tähän lähetykseen. Niin. Niin, kuka on kuvassa tai ei kuka, vaan mikä esine on kuvassa? Olisiko kirja? Ei ole kirja. Ei ole kirja. Joo. No, nyt älä missään nimessä lopeta pelaamista, koska taitaa olla sille, että sä oot ainut, joka siellä tällä hetkellä linjoilla on. Niin nyt pommi tässä kärkikymmenikkö täyteen sun numeroita, niin me jutellaan tässä koko lähetys. Onko sulla stringit? Ai mulla? Niin. On, totta kai. What? Did he... What? Did he actually ask him if he's wearing a tongue? Nahkaset, semmoset punaiset. Okei, okay, heippa. Joo, hei hei. What? What? Ei ollut kirja. Oh my god. Potti nousi 275 euroa ja luukku auki. Is that a door? I think it's a door. No niin. Nää on näitä suoran lähetyksen suolia. Suos tries to say suoloja, souls, means the small positive things about something. He accidentally says suolja, intestines. I mean, come on, yes, you know, a moment like that you would definitely get confused. Suolia, kun suoran lähetyksen suola. Meillä on siellä Kimi, terve. Halo, jätä hallo. No halo. Mistäs päin Kimi oot? No kuule, Helsingistä. Jaha, ihan lähimailta. Mä ajattelin, kun rähisee ja ratisee niin paljon, että sä oot jossain kaukana, no, mutta... No, vähän huonot linjat. No ei se mitään. Hankitaan paremmat linjat noilla rahoilla. Mikä on kuvassa? No se on ihan selvä. Tuo on puuhöylä. Ei ole puuhöylä. No haittaa vittu sit. Wow! Oh my god, there's a part 2! No, guys, leave a like right away, 100 likes, I'm gonna check out the second part. This was so funny. I mean, it was really authentic, you know? With the translation and giving you the context, I really liked it. It was really, really cool. The game show was so funny. I still remember those game shows. Oh my god. I still remember we had one that there was the guy playing with the console. It was not even a PlayStation. It was even before PlayStation existed. And he kept playing on this game and you need to bet like how many levels is he gonna finish or something like that. It was so fucked up. It doesn't really
didn't really make any sense. So stupid. Whatever. Anyway, it was really funny. So yeah, thank you so much for this suggestion. Very soon I will be reacting to the second part, so stay tuned and don't forget to subscribe. Bye bye.